Kyllä se nytkin ihan hyvin kuuluu, mutta niin. Onko vielä kello? Mä nautin. Siis ei yhtään niin kuin jäykkä. Ei yhtään. Nyt olette semmosia veikeitä. Mä noin ei poppareita mukaan. Vittun kasuaalisti vaan läppä kiinni. Kato tää leffa näs näin. Kunnon toiminta. Tässä on vampyyrejä, ne lentelee ja taistelukohtauksia vaikka mitä. Lentelee. Joo, vampyyrit lentää. Okei. Okay. Uudelleen. Hei, oota. Uudestaan mä katson kameraa. Ai sä katot kameraa koko ajan? Järjestä mä en Miisuli. Miisa. Joo, koko ajan. Siis sä vaan katot. Hei, minne tapaa ensimmäistä kertaa? Hei, tää on se kohtaus, missä... No. Siinä vaiheessa Miisa, kun Eet on niinku, sanoo sulle sen, niin oot vähän se. Joo. Ota. Nää pehmenee. Kun naama ihan märkä. Good job! Sanoksi sen kyllä vaan nyt tähän? Kyllä. Joo, just tolleen. Okei. Pelaa shokissa. No mä tuun vielä. Älä tee noin. Miten? Mä hengähdin. Ei, taas mä oon kysy. Joo, toi oli hyvä. Eikö täältä? Toi oli hyvä. No niin, nyt. Kittu. Anteeks. Moi. Moi. Moikkelis. Moi. Moi. Moikso. Mä en päässyt esittelemään itseäni sulle viime viikolla esittelemään itseäni. Onnistuukohan tää nyt? Onnistuu, älä niin. Sä voit katsoa vaikka tonne. Sitten jossain vaiheessa oot vähän. Mä katon sua syvälle silmiin takaisin. Et katso. Katson. Hei, noniin. Noniin. Pitäisikö tää repittää muovi tästä? Sori. Tupakaa menee. Mä faasi. Sit sä oot sille, kuten sanoin. Profaasi. Kuten sanoin. Profaasi. Sori, niistä oli tommonen, kuten sanoin. Nyt oli aika riippu. Mellalla on kyllä astmanit. Ota pari erilaisia. Okay. Sä katot sitä, pilkasit sille. Viisi kautta viisi, kyllä. Kysyt sä multa säästä? Ei, olis jäm... Älä kato, sä yöt siinä vielä kiinni. Tää on liian raju. No niin, haluaisin. Siinä yöt kiinni. Joo, vätin tolleen. Mikä toi? Oot vaan se. No niin, Miisa. Misas is ready now. No niin. Unleash your kuuma. Tässä tehty. Mitä se ei? Yllätin vähän. Mulla oli juuri... Nyt... Yks vaan. Jos sulla olis ollut noin silmät vielä. Ei vitsi. No niin, no niin. Ettei tota. No niin, hei. Hei, meidän on pakko saada tää nyt. Oliko se siinä? Se oli siinä. Oli.